seikkailemaan. Eli Salonen mun mielestä oli tuo auto, mikä lähti käsistä. Ja sitten jännitetään, katsotaan tuleeko siellä 14, onko Honka-Jöver. Kyllä, ja nyt on eroa, kato. Siinä tuli sen verran ohjelmaa, järjesti toi Salosen paketti ja toi muu. Eli sitten tulee mustavalkoinen lippu numerolla 1, Mika Kaitonen, syynä työntäminen. Oli sitten tuo, miten se lippu tuli, se on täällä joku tahdelle mainitetta tuonne. Aha, sinne on tulossa Vilppilähtökin sitten. Toi Marko tuossa kertoi, katsotaan missä vaiheessa tulee, että se olisi Saarelalla sitten. Mahdollisesti Risto Saarela, Vilppilähtö. Ajaa korkeudella tulee sama ihan raiteella, olisi mennyt niin kuin junaa penäkään, sitä ei voi kääntää sivuun. Ja kyllä vaan kuule, Montti tekee nyt kuule, mitenköhän se. Me joudutaan nyt pakkaamaan kuule Vehmaselle. Ja syvälle lakki päästä pois ja hurrataan oikein sitten. Kyllä jotakin, kato, 100 metriä eroa. Nytkö se vilkaisee peiliä eikä muista, että mutkalla edessä, niin tekee vielä pitemmän loikan, mitä teki Korpius. Ei se mitään. No meni tosi pitkälle, tuolla lensi tuonne vastapenkkaan, missä näkyy tuon jälkeen. Ja viimeinen kierros on alkamassa, ja se alkaa Tapani Vehmasen johtaisi. Missä on Arja missä hyppimässä? Tuossa äsken, aina vieressä. Näin pitääkin. Vara. Eihän sitä tippumaan tuollaista juttua. Ja viimeinen kierros pappaluokassa. Ja Vehmanen tulee jo takaa suoraan tuolla. Edelleenkään ei näy seuraavaa autoa. Eli Kaitonen on siellä kakkospaikalla, eroaa sitä melkein 100 metriä tässä vaiheessa. Tapani Vehmanen, Noormarkku laskuljettaja, Heinon auto ja traktori Fiatilla saa viimeistä kertaa varikokarpeessa ja vielä tuo kaarre kunnialla. Sieltä tulee 1 miljoonaa Kaitonen, mutta Tapsak viittää ja se on siinä. Elikkä Vehmanen on kakkonen kiinni, Kaitonen kakkonen, kolmanneksi ja Kukkumäki.